ystävät. Tämä on mun velipoika, se on kova harrikkamies ja mä harjoittelen. Joo, asiat on kunnossa. Täällä ollaan lämpimässä Texasissa ja on niin kuin saunassa olisi. Nyt me tultiin tänne Harley Davidson taivaaseen, josta on valinnanvaraa satoja erilaisia ratkaisuja. Nyt täytyy tietysti miettiä, että mitä pitäisi ostaa Suomeen ja mitä Amerikkaan. Katsellaan vähän tätä maisemaa ja nautitaan.